Ei kun jyskyttämään. Tässä olisi jyskytyskeikkaa. Jyskytys. Eikös ruveta jyskyttämään? Ups. Oi. Mun auto. Yes. Täällä näin olemme. Ja ei kun jyskyttämään. Mitäs tämä on? Mitä tämä oikein on? Noin. Ja kato. Poliisin pyhät. Ei kun jyskyttämään. Nyt jyskytetään. Jyskytetään. Näin sitä jyskyy. Paljon
mahtava kuolema. Tuliko se sinne kameralle? Hyvä. Näittekö te ihan? Se ajoi tota bensa-asemaa päin, vitsi. Tässä on. Sori, joudun vähän rikkoa autosi katollasia, mutta ei kai se haittaa. Joo, mut mieletön kuolema. Veti suoraan päin bensa-asemaa. Aika mieletön. Nyt jyskytetään, niin kuin Muopekin sanoi, että jyskytään siellä, jyskytään keskellä luokkaa. No pistoolimiehet on sika ärsyttäviä. Tää on kaikista paras tää. Ketäs jyskytettäis nyt? Mä jyskytän sua! Jes! Haha, jyskytin sua, punainen auto. Jyskytin pistoolilla, näin. Saatko lisääkin jyskytystä vielä? Oi. Vaan kunnon eliö. Kato. Teen taakatempu. Vai ei ihan vielä. Tän on pakko tallentua kamera. Tuo auto räjähtää aivan just nyt. Nyt. Arvaatteko, miten se räjähti? Koska siinä oli bensakanisteri vieressä. Noin helposti se kävi. Typerät poliisit vihaan. Yli kaiken. No niin, lisää ihmisiä. Hyvää paukutusta. Noin, vihaan poliisiteitä. Näin. Kuinka sinusta on pallas? Onko pakko tulla tuolle? Missä se on? No sovitaan, että se on pallas. Noi, mä oon kova pistoolimies. Kova pistoolilla jyskyttäjä. Nyt paukkuu ja jyskyy ja rätisee. Ospa se mun opettajakin tää, se vaan tulisi kiipes noita. Oota, mennään, että no sen niminen ope kuin Anja Openi. Se varmaan kiipes näistä tikkaata myöten. Näitä tikkaata myöten kiipeisyllä se tulisi huutaa, että älä stoi jyskyttämään tänne keskellä päivää. Minä hyrännyt niinku päin mummojen päikkärin. Vaan se on mummo saa. Ja hyvä, yes! Jee, yeah, huu!
Näittekö ton maailman bestin kuolema? Yeah. Just. Yes. Yeah.